TPS:n aloituspotkulla homma lähtee käyntiin ja saman tien myöskin pitkää avausta tulee. Pakkanen myöskin hakeutuu sinne rangaistuspilkun tuntumaan asemiin siellä 3-2 vastaan TPS:llä tilanne ja sinne se pallo uudestaan tulee. Tällä kertaa Kaapo on päineen välissä, mutta hyökkäjänä Rike. Lopulta tästä tuomitaan, Jesse Salo on tarkkana siinä 16 alueen rajalla ja ei onnistu tämä nopea syöttö kuviokaappa, pääsee hetkellisesti väliin, mutta syöttöyritys ei tavoita lainkaan Sami Niittysaloa. Ja näin joutuu Niittysalokin numerolla 9 palaamaan puolustusasemiin, ettei pääs yrittää iskeä nopeasti. Syöttö ei tule perille, sen sijaan kaukolaukaus on vaarallinen. Boström katselee vasemmalla puolella. Kuvaa ruudun aivan reunassa, Kolliin tekee tilaa vasemmalla, yrittää tehdä juoksuja, mutta häntä ei vielä ole tässä kunnolla löydetty. Hetemai myöskin pelaa sinne ruuhkan keskustaan Boström, nyt löytyy parikin pelaaja, sieltä lähtee vielä laukaus ja ylärimaa. Hipaisee ainakin tämä Eino Ivari Pitkälän yritys, se on oikeastaan lähin tuonne Pakkasen kulmapotkupuskun jälkeen, mitä TPS tässä on saanut aikaan. Uudelleen Hetemai. Varvaata tulee sieltä antamaan painetta, joten Hetemai pelaa ylöspäin, Pitkälä pudottaa alaspäin. Ekström, jälleen Musacci. Mieli tekisi haastaa, mutta ei lähde haastamaan. Nyt tulee näppärä kantapää jatko, mutta paitsiolippu on pystyssä. Oikealta lipulta kun tullaan, niin vasenjalkaisella pelaajalla siinä parempi edellytys hyvään palloon. Ja tämä tulee takatoppaa kohti, sinne myöskin puskuyritystä haetaan, mutta Hakan pää on tilanteen tasalla. Syöksyy sieltä vastaan ja sanotaanko 10 minuuttia Kaapokin on päässyt aika tasavertaisesti jopa palloon. Nyt on Barbatalla tilaa tulla, mutta kaksi pelaajaa selustasta nousee. Barbatan syöttö nousee yläilmoihin, sinne tulee Hakanpää vastaan ja rohkeasti odottaa vielä sinne boksiin asti, että voi pallon käsiinsä ottaa. Kolliin vetää siitä hyvät vartaloharhautukset ja pääsee Niittysalosta ohi. Keskitys tulee ja tulee muuten uhkaavasti aika keskelle maalia. Saarinen joutuu siihen ponnistamaan. Nostaa pallon maalinsa yli. Ja Pippola ihmettelee, miksi hänelle ei palloa tullut. Sen sijaan Hetemai vaihtaa oikealle puolelle. Nyt tulee paine Salmiselta ja hyvä riista myöskin kokeneelta Kaapo-pelaajalta. Salminen pelaa pystynä, sinne nousee Niittysalo oikea laitaa. Pajula juoksee keskustassa, nytkö pääsee vihdoinkin Kaapo kokeilemaan laukausta Niittysalolla. Menevät vähän ajatukset ristiin, yritys lähtee lopulta vasemmalla jalalla kohti vasenta yläkulmaa. Kotiyleisö syttyy tästä jälleen kerran. Hyvä hyökkäys Kaapolta, Niittysalolta vahva nousu oikeasta laidasta tyhjään tilaan. TPS vapaapotku nousee ilmaan, tulee maalin eteen, mutta kyllä se jälleen Kaapo päähän napsahtaa. Ja putoaa rangaistusalueen ulkopuolelle Kolliin, haluaa pistää nopeasti uuden paineen boksiin. Kaapo puskee, laukaus tulee vielä jatkotilanteesta, mutta ei aivan onnistu, Saarinen torjuu. Ja jää vähän matalaksi, Pajula yrittää kääntyä, Boström antaa hänelle paineen, mutta Pajula pystyy pelaamaan pallon eteenpäin. Vasemmalta tulee Salminen mukaan, tästä olisi avautumassa jopa vetopaikka. Salminen yrittää syöttöä, se kimpoilee Pakkasen jalasta. Maalivahti Hakan päälle ja Salminen sadattelee tätä hetken aikaa. Jälleen hyvä nopea vastahyökkäys. Topparilta topparille, kuten on ollut tapana, ja oikealta kokeillaan seuraavaksi Musacci. Salminen ne puolustaa siinä edestä. Musacci nostaa boksiin, siihen pääsee myöskin TPS vielä jatkoon. Kaassanin laukaus ja kaksi Kaapon pelaajaa on siellä peittämässä. Hienosti on kotijoukkue jälleen uhrautumassa. Räsänenä sekä Schultz, aihdosta kentälle tullut mies, joka siinä vierellä myöskin on vasenjalkaista vaihtoehtoa tarjoamassa. Kyllä se tulee sieltä suoraan sitten ja vielä jatkotilanne. Saarikivi ei pääse jatkamaan. Se ei sitten tosiaan ollut Saarikivi, vaan Soiniemi, joka oli tuossa myöskin pallon takana. Karlsson ottaa osumaa ja nyt nousee sitten seuraava kortti. Se tulee Kaapolle. Tuskuin kuin ehkä ykkösliigan suuri nousija ehdokas FF Jaro. Toki Jarokin jää pelaajabudjetissa TPS:n taakse turkulaisilla se ykkösliigan kallein joukkue. Ja tässä lähtee nyt sitten ensimmäinen kunnollinen laukaus TPS:ltä, että ties kuinka pitkään aikaan. Saarikivi tyhjä tila pois ja sitten keskustaa kohti. Karlsson, Saarikivikin sinne boksiin juoksee. Samoin Soiniemi ja Saarikivi tästä palloon pysähtyy 16 rajalle.
Pian peliksi menee TPS:llä. Nyt Karlsson yrittää takatolpalle keskitystä ja sieltäkö tulee ottelun avausmaali. Onni Helén saa nyt sen onnistumisen, jota ehdottomasti haluaa tähän alkukauteen. Juoksee sinne vieraskannattajien eteen juhlimaan ja TPS saa tällä muutoksella haluamansa tuloksen. 76. minuutti on käynnissä, kun vierasjoukkue siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Lopulta tämä jauhanta tuottaa tulosta. Pippola pudottaa siellä laidan tuntumassa vielä alemmas avuksi ja näin nousee seuraava pallo ylöspäin. Talvitie on välissä, mutta puskee pallon suoraan Helénille. Sitten mukaan Pippola. Nyt on TPS:llä mahdollisuus ratkaista tämä peli. Syöttö takatolpalle ja Muhammed laittaa kyllä viimeisen niitin tähän peliin. Juhlii maalia siihen tapaan, että vastassa olisi vähän enemmänkin kuin kolmosen joukkue kapissa. Joka tapauksessa TPS iskee toistamiseen. Tämä Talvitien pusku ei tuota toivottua tulosta. Helén riistää, toimii tällä kertaa alustajana. Pippolan matala syöttö on tarkka. Tuskin nyt mitään niin olennaista enää viimeiselle pitoselle, että niitä kannattaisi pysähtyä tässä kauheasti kuuntelemaan, kun 2-0 lukemissa vieras johdossa tätä ottelua siis viedään eteenpäin. Ja tässä TPS lähinnä sitä kolmatta nyt loppuun hakee. Pippola jälleen löytää Helénin. Tekeekö mies vielä toisenkin maalin? No kyllä tekee. Onni Helén saa tästä nyt kyllä todellisen itseluottamusboostin. Ihan sama, onko vastassa minkä sarjatason joukkue hyvänsä, niin kyllä tämä nuori hyökkäjä tarvitsee näitä tilanteita, tarvitsee maaleja, elää niistä tilanteista. Puheet olivat kovia ennen kauden alkua. Jaropeli oli pieni pudotus maan pinnalle, mutta tänään Onni Helén juhlii. Sitten Hetemaj. Karlsson, Talvitie tulee takaa, mutta Karlsson pelaa jo vasemmalle. Tämä syöttö tulee vielä Muhammedille ja siitä tulee loppuun vielä rangaistuspotku. Sieltä tulee maalivahti Saarinen vastaan ja kyllä tässä vielä lukemat muuttuvat ikävästikin rumiksi lopussa. TPS:n oma kasvatti hakee tästä nyt hattutemppua, kruunua loistavalle illalle. Nuori mies lähtee vauhtiin, laukoo täysillä ja saa sen kruunun tälle illalle. Loistava suoritus Onni Heleniltä tähän peliin. Vielä jaksaa vähän tuulettaakin sinne vierasfanien suuntaan. 3 maalia. Illan viimeistelee 90 minuutin täyttyessä ja tästä ei lisäaikaa pelata, vaan loppuvihellys kajahtaa puuha-areenalla, missä pimeys on ottanut vallan.